Heippa! Hyvää alkanutta vuotta ja oikein paljon tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mun nimi on Pirita ja mun kanava on Makeup Pirita. Ja sieltä tulen tänne teitä tervehtimään. Ja mä ajattelin, että näin vuoden alussa on hyvä ottaa niitä tuotteita käyttöön, mitä ei ehtinyt viime vuonna testailla. Eli tässä on näitä ajattelin tänään kokeilla. Ja osa näistä on saanut ja osan on ostanut. Itse mä yritän muistaa aina sanoa sitten kunkin tuotteen kohdalla, että kumpi on kyseessä, saatu vai ostettu. Ja tosiaan pohjan mä tein jo valmiiksi. Mä oon tätä käyttänyt nyt muutaman kerran, että tää tavallaan vesitti heti tän mun homma, mutta tää on Avon True Color Flawless Liquid Foundation. Ja tästä on tykännyt ihan, tää aika hyvin sopii mun ihon sävyyn, mikä sävy mulla on, light nude. Että tää ei varmaan ollut se ihan vaalean, koska mä kävin Kanasaarilla, niin sieltä tuli pieni päivitys, niin oon sitten ottanut vähän tummemman sävyn käyttöön. Ja tästä sen verran, että on todella hyvä peitto ja tasoittaa ihoa ja ihan mun mielestä tää on nyt aika hyvän sävyinen mulle, justiin tämä. Ja tosiaan pumppu oli sellainen, että aluksi piti pumpata varmaan 30 kertaa tai jotain. Mä en ihan tarkasti, mä yritän aina laskea, että mä tiedän sitten sanoa, mutta sitten sai tytöt pumpata ihan niin kuin reilusti. Että, mut sitten kun sen saa tulemaan, niin it keeps on coming. Ja tosiaan se meni nopeasti se eka tuote. Ja mä yritän nää mennä nyt jonkinlaisessa järjestyksessä, että mä saan nää sitten niinku meikattua naamaani kaikki. Yritän. Toinen uusi on Avon Mark-sarjan Nude Matte Cream Concealer. Ja mua erityisesti viehättää tuo, että tää olisi matta. Koska mä en halua silmien alle yhtään kimallusta, koska mä oon pian 40, niin alkaa olla jo vähän juonteita. Niin sitten jos sinne menee kimallusta, niin ne vielä korostaa niitä niin kuin poimuja oikein. Että katsokaa, kun harakan varpaat kimaltaa. Niin. Tää oli tosiaan, sävy oli Fire. Elikkä Fair, kun saatais auki. Tää on kaunis tää tuubikin sisältä. Ja nyt tosiaan ihan ensimmäistä kertaa kokeilen tätä tuotetta, niin kuin ikinä. Yksi pikku juttu, että mulla puuttuu tästä peili. Mä jotenkin ajattelin, että joku puuttuu, mutta mäpäs käyn hakemassa peiliin. No niin, nyt mulla on tässä, se on tässä kyllä niin kuin... Apua, mikä se oli? Niin, se on kuitenkin tässä niin kuin alaviistos, että jos katselen tuonne päin, niin se on se peili sitten siellä. Toivottavasti teillekin tästä näkyy jotain. Ja mä laitan tähän aina, kierrän niin kuin huuletkin, koska mulla on vähän tuollaista juurikin iän tuomaa pigmenttiä, niin sitten näyttää niin kuin olisi viikset, jos ei niitä peitä. Ja tää on nyt ainakin tuntuu tosi niin kuin pehmoselta. Ja levittyy helposti. Voi olla, että mä laitoin tätä vähän paljon, mutta tähän poskille näyttää todella vaalealta kamerassa. Että mulle olisi voinut käydä se tummempikin sävy. Joo, eli mä hain meikki sienen avuksi. Mä laitoin tätä ihan liikaa, niin mä tällä yritän vähän sitten sitä tasotella ja levitellä. Joo, eli todella pieni määrä riittää. Ja peittävyys on niin kuin todella, tää on ihan niin kuin, nää on ihan valkoiset nää mun silmän aluset ja tähän mihin mä laitan. Ja huulet hävis näköjään olemattomiin, koska sitä meni niihinkin. No joo, eli peittävyys hyvä. Vaaleus, todella vaalea. Ja voi olla, että mun täytyisi siitä ottaa sitten se tummempi sävy. Sitten, ja tuon mä olin ostanut tuon Markin itse.
Ja sitten on tää Essensen Eyeshadow and Primer. Eli tässä olisi niinku samassa pohjustus ja luomiväri. Mulla on 01 Nude Peike. Ja tää on Long Lasting Brighten and Flawless Finish. Ja on ainakin niinku, tää on myöskin tosi niinku, tää on kermasta, mutta ei liian. Että tää saattais ollakin, että tää sitten ei mene tuonne luomivakoon. Ja sitä voi itsekin auttaa, että antaa silmänympärysvoiteen niin kuin imeytyä kunnolla. Ja sitten vaikka sormella pyyhkäisee, jos on jäänyt jotain, niin vähän niitä ylimääräisiä pois, niin se ei sitten ala siellä menemään tuonne luomivakoon se silmänympärysvoidekaan. Että se auttaa sitten näitä kaikkia muita pysymään. Ja tuon olin itse ostanut, makso ehkä 1 tai 2 €. Ja sitten jos laittaisi vähän luomivaria. Tämä sain yhdeltä katsojalta lahjaksi. Ja mä en ole tätä vielä ehtinyt testailemaan. Ja tää, kuulemma tätä merkkiä saa Tokmannilta. Niin uskoisin, että tää ei ole ihan hirveän kallis. Että voisi olla ihan niin kuin ihmisten hintahaarukassa. Ja tässähän on todella todella kauniit sävyt, suojapaperi lähti siinä. Ja mä ehkä laitan ihan nyt ihan tällaista, tätä vaikka keskisävyistä tästä. Ja mä yritän tällä tämän omalla applikaattorilla. Tässä on muuten peilikin, niin näkee vähän lähempää. Tästä tulee kyllä väriä sormella tuosta. Kyllä niin kuin lähtee väriä. Tää on vaan nyt aika vaalea sävy, että mutta lähtee tosiaan ihan hyvin. Arvelisin, että on ihan mukava hintalaatusuhde tässä. Ja sitten mä otan vähän vielä häivytys siveltimellä. Otan ihan tuota ihoväristä täältä. Ja ihan hyvä oli tuo häivytyssävykin, että ei valittamista. Täällä on myöskin matta musta, millä voi tehdä sitten vaikka noita silmänrajauksia. Niistä puheen ollen mä voisin koklata tätä. Tää on Nyxin Jumbo Eye Pencil. Joo. Ja tämän mä oon saanut tuolta, meillä oli Kauneustupen tyttöjen kanssa sellainen tapaaminen tuolla Tuurissa veljekset keskisen kyläkaupalle. Niin sieltä saatiin sitten aika paljon Nyxin tuotteita. Ja kuten näkyy, niin mä en ole kaikkia ehtinyt vielä testata. Sori, tästä kuuluu varmaan hirveän meteli, mutta miksi näitä on niin vaikea aina avata? Mutta tosiaan. Ja jumbopensilistä sen verran, että mulla on ollut valkoinen jumbopensil, että saa tehdä niinku luomivärin pohjia. Ja sitten mulla on sellainen kullertava kultainen, niin sitä joskus on käyttänyt luomivärinä tai luomivärin pohjana. Mutta mä haluaisin tällä nyt koittaa, saisiko tällä tehtyä rajauksia, koska mä tykkään sellaisista pehmosista isoistakin rajauksista. Ja tää tuntuisi toimivan tässä ihan, tää on niin pehmonen koostumus, että on helppo levittääkin. Joo, sillä sai rajaukset tehtyä. Ja tässä mä arvelisin, että jos haluaisi, että ne rajaukset pysyykin, niin ehkä kannattaisi laittaa vielä vaikka justiin vähän mustaa luomiväriä tuputella siihen päälle, että tää on niin pehmonen koostumus, että se pysyvyys vähän epäilyttää. Ja sitten olisi taas Essensen tuote. Tää on kulmakarva hässäkkä Eyebrow Thickener
Täällä on joku helmikuula täällä sisällä. Ja tän on kans itse ostanut Keskisen kyläkaupasta. Ja en oo ikinä ennen testannut tällaista, joten nyt varovasti. Ja mä haluan vaan niin kun täyttää noita mun kulmakarvojen välejä, niin siihen tää tuntuisi olevan justiinkin hyvä. Ja tässä on ennen ja jälkeen, että kyllä sillä niin kun joku vaikutus oli. Laitetaan sitten toinenkin. Noin, nyt on toinenkin laitettu ja tää oli kyllä todella helppo ja nopea. Mulla oli, tää on vissiin 01 Brighter than Sunshine. Olis tän nimi ja tää oli kyllä kans aika tumma, jos tää oli sitten vaaleimmasta päästä. Sitten ois vielä muutama tuote. Täällä on nyksiä vielä lisää. Big and Loud Lash Primer, eli niin kuin ripsivärin pohjustus, mikäli oikein ymmärsin. Ja tää on taas teipattu niin, että tämä kyllä toisaalta ymmärrän, kun katsoo niitä esimerkiksi nyksihyllyjä, niin siellä niin kuin niitä myyntikappaleita testaillaan, että se ei ole niin kuin okei. Niin siinä mielessä on hyvä, että nuo on teipattu. Ja tosiaan tämän näköinen tuote. Olikohan täällä mitään käyttöohjeita? Mä en ole ikinä varmaan käyttänyt muistaakseni niin kuin luomivärin ripsarin alla mitään. Täällä on, että laita 1 tai 2 kerrosta ennen niin kuin maskaraa. Ja täällä on sitten kuvakin, jos mä saan sen näkymään. Siinä on ilman tätä ja sitten tämän kanssa. Mä voisin tehdä niin, että mä koitan tätä toiseen silmään, niin sittenhän sen näkee sen eron. Tää on todella mielenkiintoisen näköinen. Tällainen ihan valkoinen. Siitä on kyllä jo aikaa, kun me oltiin siellä tapaamisessa, taitaa olla yli vuosikin, niin voi olla, että vaikka mä en ole tätä avannut, että tää on sitten jotenkin vähän kuivahtanut. Tai sitten mä en osaa käyttää, mutta mä en saa tästä niin kuin hirveästi mitään irti. Ja sitten tässä on se primeri ja sitten kokeillaan tällaista ripsaria. Tääkin tulee tosi myöhässä. Mä oon saanut tän jostain tapaamisesta myöskin. Ja tää ei oo tosiaankaan enää mikään uutuusripsari, mutta haluan silti kokeilla tätä. Eli Isadoran Insane Volume Styler. Ja mä koitan tätä nyt ensin vaikka tuohon, missä ei oo sitä. Mitäs? Tässä on ihan outo tää. Jos ei tää on mennyt rikki, niin sitten on niin kuin todella outo tuo harja. En ole ikinä nähnyt mitään vastaavaa, mutta mä yritän silti. Mä koitan tuolla tavallisemman näköisellä puolella. Onkohan tää mennyt rikki vai voiko tää olla näin kummallinen? Ja tässä on nyt tähän silmään on laitettu ja aika niin kuin kiva ripsari sen jälkeen, kun pääsi tämän applikaattorin yli, että se on outo, niin tuli kyllä ihan kivat ripset. Ja vaikka en yleensä ole tällaisten applikaattoreiden ystävä, niin tämä oli kyllä ihan fine. Että tosi hyvin erottelee ja mustaa on ja niin kuin arkikäyttöön varmasti oikein sopiva. Sitten koitetaan tähän, missä on tuo primeri. Ja mä huomaan kyllä tuon primerin eron, että se on niin kuin paljon niin kuin paksummasti tulee tätä väriä. Ja ehkä jopa jää vähän noita klimppejä, jos ei ole tarkkana. Mutta ymmärrän kyllä nyt tuon niin kuin primerin tarkoituksen. Mä yritän tuohon toiseen vielä lisällä, että nää olisi nyt vähän niin kuin samankaltaiset ripset.
Ja nyt on aika niin kuin keskenään samankaltaiset. Toisessa on primeri ja yksi kerros ripsaria ja toisessa on kaksi kerrosta ripsaria, niin se on sitten varmaan aika sama. Sitten mulla olisi täällä kaksi huulituotetta ja toinen on Nyxin Soft Matte Lip Cream. Ja mulla on näitä ainakin 5 eri väristä sävyä. Mä tiedän, että nämä on aivan ihania, niin mä en nyt avaa tätä vielä. Tää on Ibiza näköjään. Ja tääkin on saatu sieltä keskiseltä. Ja sitten mulla on ihana tällä Milanin huuli. Mä en tiedä, onko tää niin kuin liquid lipstick vai metallic lip cream. Okei. Okay. Ja tän sävy oli Chromatic Addict. Ehkä Addict. Niin mä oon tän saanut muistaakseni Eleven.fi-verkkokaupasta. Ja en oo jostain syystä kertaakaan tätä käyttänyt, vaikka tää on aivan niinku upean sävyinen. Ainakin tässä. Mutta mä koitan tätä nyt ekaa kertaa oikein huulille. Ja tää on sitten tän näköinen. Tykkään tästä kyllä tosi paljon. Tää ei oo niinku yhtään liian tumma. Mutta ehkä sitten kuitenkin vähän liian niinku kiiltävä arkikäytössä. Ja nyt kun mä sanon, että mä en oo tätä ikinä käyttänyt, niin voi olla, että mä oon tätä jollain videolla jo kokeillut. Koska musta tuntuu, että tää on niinku, tää tästä ehkä jähmettyy pikkuhiljaa niinku mattapintaiseksi. Niin mä en oikein tykkää tästä tunteesta. Mä yritän puhua koko ajan, että tää ei niinku jähmety yhteen kohtaan. Niin. Että se ei ole sitten niin epämiellyttävän tuntune. Mutta tällainen meikki saatiin näillä uusilla meikeillä, joista jotkut oli jo yli vuoden vanhoja, niin aikaiseksi. Mutta näitä on kiva aina välillä tehdä tällaisia kokeiluvideoita, että mitä sitä on tullut haalittua itselleen. Ja sitten osaa myöskin laittaa eteenpäin ne, mistä ei välttämättä itse tykkää. Ja mikä voisi olla sitten jollekin toiselle parempi. Mutta näistä oli nyt tämä Avon Mark ihan uskomaton peittokyky. Tämä jäi niinku mieleen. Ja tämä ripsari jää kyllä kans nyt arkikäyttöön, nyt kun se on vihdoin avattu. Luomiväripaletteja mulla on jonkin verran, mutta tässä on kaikki niinku samassa. Että se on tuossa myöskin aina niinku tyrkyllä ja käyttövalmiina, että sekin jää kyllä. Ja Milani ehkä juhlakäyttöön. En kyllä tykkää tästä edelleenkään tästä tunteesta, että jos tähän voisi laittaa päälle jotain, vaikka niin kuin huulikiiltoa tai jotain, niin ehkä sitten tämä olisi parempi. Lash primer. Tämä on vähän niin kuin, että voit laittaa tätä. Tai sitten kaksi kerrosta ripsaria. Ja eyeshadow primerista ei vielä tiedä, ei ole vielä ainakaan kasaantunut tässä 10 minuutin aikana tuonne, että toivotaan, että se olisi hyvä, koska se on super edullinen. Ja nämä on sitten vähän niin kuin, että taas riippuu, että jos tuo rajaus pysyy, niin toki voin käyttää sitten tätä. Tämä sävy oli dark brown muuten näköjään, että ei ollut ihan musta. Että siinä mielessä olisi hyvä arkikäyttöön. Ja tämän mä avaan kyllä kans tuonne käyttöön. Mä tykkään näistä Nyxin jutuista tosi paljon. Ja siinä taisi olla ehkä kaikki tuotteet. Kiitos kun katsoitte videon. Mä jätän alle linkin mun omalle kanavalle, Makeup Pirita-kanavalle. Ja sitten sieltä löytyy myöskin Kauneustupen muut somekanavat. Niin kannattaa siellä seurailla meitä. Ja nähdään seuraavassa videossa. Ja hyvää, vielä hyvää tätä vuotta 2018. Ja heippa!